Viimeinen säilykepurkki. Mutta syyään se, mitä vielä on. Mä on hyvä purkki, tästähän voi vielä tehdä vielä vaikka mitä. No niin, nyt kun on alku tohinat saatu touhuttua tässä, niin ei muuta kuin tervetuloa taas Selkosen raivaan ja pari. Tässä nyt talvi on pikkusen hiastanut Möysä maakuoppatyömaata kokonaisuudessaan ja outellaan vähän parempia kelejä, niin kevättä maa sullaa ja päästään kunnolla rakentamaan, niin touhuillaan tässä
laavulla sitten tätä elämää paremmaksi. Eli vähän tehdään elämää mukavammaksi ja eliolosuhteita parannellaan. Viime kerralla rakenneltiinkin tämä penkki. Saapi istuskella täällä nyt selkä suorana ja sen verran tuli kiikkerä tästä, että pääsee kiikkumaan nyt tällä. Että pitää kunhan lumet sullaa, niin voikoon nuo jalat sitten tasainen maito on niin parempi sitten. Hernerokka siinä olisi kiehumassa. Aamusta käytiin hakemassa vähän materiaaleja ja nyt sitten lounastauko, niin ruvetaan tässä touhuilemaan. Eli tämänkertaisessa aiheessa rakennellaankin sitten taas vähän elioloja mukavammaksi. Eli tehdään sänky itelle, että nyt on makkaus ollut tuossa maata vasten. Sain viitta päälle ja siinä sitten porontaljoja, mutta pidemmässä juoksussa se ei tuommoinenkaan ole maailman paras vaihtoehto. Kovahan se on maan nukkua ja maasta kuitenkin sitä kosteutta koko ajan nousee ylöspäin, niin saadaan vähän sitä kosteudelta päästään karkuun ja mukavampi nukkua sitten.
Ja tähän väliin pidetään ihan pikkuinen tämmönen mainoskatko. Elikkä tässä nyt on äitin kanssa ollut touhuna jo pitkään aikaa tämmönen niinku oma erävaatemallisto, missä saadaan niinku meidän suunnittelemia käytännöllisiä hyviä erävaatteita. Ja itse on tässä nyt niinku testiyleisönä aika hyviä suunnittelemassa niitä. Ja villapaitahan on nähty jo monella videolla tuo, mikä on meidän tuo Selekone vaatemallisto, vaatesarja, niin sen villapaita. Ja nyt on tullut muutamia uutuuksia, mitä tässä on äitin kanssa kehiteltynä. Elikkä tämän osan varusteista tarjoaa Katrilli Craft & Design, eli äitin ompelimo. Eli äiti tekee näitä vaatteita tilauksesta. Ja meillä on pari uutta vaatetta. Eli löytyy tämmönen pipo, ihan tavallinen neulepipo, tosi napakalla sovituksella, istuu hyvästi päässä, mukava, kevyt. Ja sitten meiltä löytyy tämmönen, pistetäänpä päähän tämäkin, niin kypärälakki. Elikkä tämmöisellä napakalla hyvällä istuvuudella, pitkällä kauluksella on meillä nyt uutuus kypärälakki. Kaulus on pitkä, saa taitettua kaksin kerroin jos haluaa. Toimii kauluksena, lämmittää tosi hyvästi kaula-aluetta. Jos ei halua kaula-aluetta, niin tarvitse lämpöä, niin kauluksen saa käännettyä sitten alas tänne, että saadaan taki alle hyvästi tuomaan sitä lämpöä. Ja kun saadaan nappia kiinni, niin saadaan sitten viettyä tänne kasvoillekin tätä kypärälakkia suojaamaan tuulelta, viimalta lämmittämään. Ja tämä on hyvällä istuvuudella, tosi mukava kanssa. Passaa helkkari hyvästi tämän pipon kanssa yhteen sitten. Ja mitä vielä niin kuin sanoisin näistä materiaaleista, niin käytetään ihan pelkästään 100% kotimaista villaa. Eli 100% villaa, 100% villaa. Villapaita on kanssa 100% villaa. Ja Suomen lampaan villasta tehdään kaikki. Eli tuodaan pikkusen tätä suomalaista tarviketta. Todella hieno upea materiaali on Suomen lampaan villa. Valitettavasti vähän aliarvostettu tällä hetkellä, niin sitä tuodaan vähän eteenpäin. Mutta tämmösiä tällä kertaa. Kypärälakkia, pipoa. Ja mikäli kiinnostaa, niin ei muuta kuin minä laitan sähköpostiosoitteen tuonne alle, niin saa ruveta kyselemään sitten tilauksia jos haluaa. Kaikki tehdään käsityönä 100%. Näitä löytyy erinäisiä värejä sitten, että mitä nyt en kyllä valitettavasti muista niitä värejä, mutta vaaleampana, tämmöisenä tummempana, harmaana, mustana. Kaiken näköistä. Mutta eipä siinä. Tuosta osoitteesta pystyy sitten kyselemään ja jos kiinnostaa, niin nyt hypätään sitten takaisin sinne videon pariin. No niin, sängyn rakenne olisi, tai runko olisi nyt kaikessa yksinkertaisuudessaan valmis. Eli alupuut toimii jalakoina, sivupuut toimii sitten laitoina. Ja näiden tarkoituksena on sitten tosiaan pitää ne, mitä tulee vielä näitä pienempiä riukuja tähän väliin, niin paikallaansa. Niitä ei kiinnitetä mitenkään sen kummemmin, kun tehdään sen verran pitkät, että ne ei lypsävy tuosta pois. Ja ei ne tänne sivullekaan pääse nyt enää karkaamaan. Nämä nostaa maan pinnasta tai maan tasalta pois 10 senttiä tuolta ja päätypuoli on pikkusen korkeampi, niin mukavampi köllötellä sitten. Tappiliitoksella yksinkertaisesti vaan kiinni ja tämä on vähän vetkuhan tämä on tällä lailla tämä rakenne, mutta eihän sen tarvitse
sen hurjempaa kestääkään. Mutta ruvetaanpa hakemaan niitä poikkiriukuja, niin saadaan jousitus tehtyä tähän ja pikkuhiljaa sänky valmiiksi. Poikkirivut on nyt läjässä tuossa, niin ruvetaan laittelemaan paikalleensa. Joka toinen aina toisinpäin, että latva, tyvi, latva, tyvi. Niin saadaan tasainen tuosta makkauksesta. Tämä ideanahan on tämä näiden poikkiriukujen niin toimia ihan niinku tosiaan patjan jousina. Eli tässä kun ne on pitkiä ja notkeita, niin se on sitten kehon paino alla niin taipuu ja myötäilee, niin saa vähän pehmiämään siitä nukkumisesta. Siinä kokeillaan. Hyvin pyssyy nämä rangat paikallaan. Sen verran korkeat nämä reunat on, niin eivät siitä karkaa kesken kaiken. Ja kyllä ne siellä taipuu, antaa perään, niin on tämä paljon pehmeämpi ja notkeampi maata entä mitä jos olisi ihan maata vasten. No niin. Ja nyt on ruokonippu täällä ja otetaan semmonen kourallinen tai puolikourallista näitä ruokoja ja sitten otetaan saman verran suurin piirtein ruokoja ja käännetään ne toisinpäin. Eli osa näin päin ja osa sitten toisinpäin. Saadaan tehtyä tämmönen tasapaksu nippu. Tehdään tämmösiä nyrkillisiä nippuja. Tässä on vähän tämmönen reilumpi nyrkki tai tämmönen, että jaksaa justiinsa nyrkillä pidätellä, niin tehdään tämmösiä. Sitten tehdään tuosta rantatörmästä pikkusen ruohoa, kuivaa heinää, niin sijoitetaan näillä nämä niput läjään ja tehdään niin monta nippua, että saadaan tähän koko laverin mentävä patja. Mutta eipä siinä. Ruvetaanpa sitomaan. No niin, nyt meillä on täällä patja valmis. Minä nivoin nämä vielä
yhteen tämmöiseksi matoksi. Nämä on niin helpompi vähän liikutella. Liikutella tätä on sitten ja saattaa kääriä vaikka rullalle, kun lakananvaihtopäivä sattuu olemaan. Mutta eikö siinä. Siirretään sänky tuonne laavun puolelle ja laitetaan makkauspaikka kuntoon. Reppu sopii vielä vähän tänne suojempaan. Jo vain. Vähän on pirupian parempi sänky kuin mitä mulla kotona on. No niin, siinä voisi makkaukset paikallaansa ja voin kyllä sanoa, että aivan todella mukava. Tosi mukava on maata kyllä tässä, että nostaa melko paljon tästä maanpinnasta kuitenkin ylös ja tosi hyvin joustaa ja pehmyttämä joustokehikko tuossa alla ja tämä patja on yllättävän mukava. Ja pikkusen elää nuo kortteet tuolla, niin tuo pistää pehmeyttä. Ja tosi eristävähän se on. Tuommoinen nippu pikkusia putkia, niin se hyvin varaa ilmaa sinne, lämmintä ilmaa ja ei pääse kosteus nyt tuolta maasta, kun ollaan hyvin maasta irti. Joo, ei nämä koske nämä puutkaan täällä alla maahan ollenkaan, että se on niin jämäkkä tuo runko tuossa tuon patjan kanssa, että tuon verran on ilmatilaa, ei pääse kosteus sitten tuonne kamppeisiin ja se kosteus on se kaikista pahin yleensä on näissä eräolosuhteissa se, että mikä se kylmä aiheuttaa. Mutta tämmönen jakso tällä kertaa. Tästä on hyvä jatkaa kyllä ja mukava tehdä pikkusen tätä elämää paremmaksi tässä laavussa. Ja sitten kun alkaa mökki olemaan valmis, niin pystytään tämä siirtämään sinne mökin puolelle sitten. Pikkusen varmaan korotetaan, mutta senpä näkee sitten. Mutta eipä siinä. Tässäkään pitää ruveta ettosille testaamaan tätä sänkyä, niin kiitoksia ja seuraavaan kertaan ja jatketaan selkosen raivaamista. Joo, ja mikäli tosiaan tykkäätte tämmöisestä tämän kaltaisesta sisällöstä, bushcraftista ja retkelystä ylipäätänsä, niin kannattaa pistää kanavatilaukseen ja ilmoitukset päälle, niin pysyy sitten ajan tasalla, että milloin uusia videoita tulee. Nyt näitä saadaan pikkusen useammin tehtyä ja tihiämpään, niin eipähän jää sitten vilimiä kahtomaan.